Hei, minä olen Liise ja olen 16 vuotta. Olin ennen aika aktiivinen tyttö. Pelasin jalkapalloa ja olin aina ulkona ystävien kanssa. Meillä oli hauskaa. Mutta sitten sairastuin. Luulin, että se menee ohi parissa päivässä, mutta vointini vaan huonontui. Tuntui kuin minulla olisi influenssa ja että olisin juossut maratonin. Pitkien tutkimusten jälkeen 6 kuukautta myöhemmin minulla diagnosoitiin ME. Mietin, mitä voisin tehdä. Lääkäri käski minun kuunnella kehoani ja levätä paljon. Joskus päätän lähteä ulos, mutta energiani loppuukin jo valmistautumisen jälkeen. Silloin minun on yleensä palattava kotiin heti, jos ylipäätään pääsen ulos ollenkaan. Päiväni alkaa nimittäin paljon matalammalla energiatasolla kuin terveellä ihmisellä. Joskus voin olla ulkona ystävien kanssa pari tuntia ja tulla sen jälkeen paljon sairaammaksi. Sitä sanotaan rasitusintoleranssiksi. Se voi johtaa päivien tai jopa viikkojen täyteen vuoden lepoon. Sellainen seuraus on ulkona käymisestä, mutta se kannattaa siellä halua myös elää. En tiedä kuinka kauan siihen menee, mutta kun paranen aina opiskella, hengailla kavereiden kanssa, liikkua ja lähteä lomalle. Niin kuin kaikki muutkin.